niin, terve. Mun nimi on Robin Viljaskog ja mä valitsin mun aiheeksi GNU Socialin. Elikkä GNU Social on tämmönen sosiaalisen median alusta tai microblogging service. Perusperiaatteelta ja käyttöliittymältään hyvin samankaltainen kuin kaikki nämä muutkin sosiaalisen median alustat Facebookista, Twitteristä, Irkkiin ja Mastodoniin. Mitä näitä nyt on? GNU itse mainostaa tätä, että tämä on kevyt ajaa ja vakaa. Tämä on ollut olemassa jo jonkin aikaa ja ehkä tästä alkaa sillä ja jotkut vähän vastaavat palvelut ajaa ohi. Esimerkiksi Mastodon on hyvin samankaltainen muuten, mutta se alkaa nykyään olla suositumpi. Joo, asennusprosessi itsessään ei ollut hirveän kummonen. Siinä kysyttiin esimerkiksi, oliko API-avainta. Kysyttiin salasanaa SQL databasein adminille, jos sellaista on. Kumpaakaan me ei käytetä tässä. Lisäksi kysyttiin, että halutaanko säännölliset turvallisuuspäivitykset. Niitäkään me nyt ei aleta tässä lataamaan. Ylinosoite tuosta on käyttöliittymää. Mennään sinne. Näyttää ensiaukeamat täältä. Tähän tarvii jonkin sortin accountin. Se voi käydä nopeasti tekemässä tuolla rekisteristä. Mä kävin sen äsken tekemässä. Noniin. Kun ollaan kirjoitettu sisään, näyttää näkymä täältä. Eli aika tuttu konsepti nyt luultavasti jokaiselle 2020-luvun asukkaalle. Feedi. Feed ja profiili löytyy siinä, missä esimerkiksi Facebookissakin. RSS-syötettä tämä antaa ulos. Eli sitä voi parsia sitten esimerkiksi jollain omalla ohjelmallansa. Tämähän löytyy myös muistakin somealustoilta. Ryhmiä voi tehdä. Jos haluaa tehdä vielä pienempiä instansseja tai tällaisia piirejä tämän sisällä. Jos sä haluat kutsua jonkun sun ryhmään tai tälle serverille, niin sähköpostiosoitteitse onnistuu. Ja tosiaan tämähän ei itsessään niin kuin serveriin varsinaisesti tee, mutta me voidaan mennä tuonne webshelliin tästä. Aha, se on mennyt pois päältä. Taas. Noniin. Ops. Noniin, nyt ollaan sisällä. Ja mitäs se oli? System control. Start. Voidaan käynnistää serveri tällä komennolla, eli Apache tässä tilanteessa. Ja katsotaan vielä, että me nähdään, että se on päällä siellä. Kyllä. Eli tämä webshellin kautta tapahtuu kaikki tämä adminipuoli. Kiitos.